Nyt on, on tämä grande finale, eli loppuhuipennus, joka tänä vuonna meille tarjoaa professori Timo Partonen, tämmöinen näkökulma unettomuuden hoitoon. Ja unettomuus, jos mikä, on kansantauti, mutta meidän populaatiossa se on aivan erityisen korostunut monestakin ympäristöön ja populaatioon liittyvästä syystä. Mä en tän enempää vie Timon aikaa. Kiitos ja hyvää iltapäivää kaikille. Ajattelin aluksi kertoa muutaman perusseikan unesta, jotta tulisi ymmärrettäväksi se, että miten siihen omaan nukkumiseensa voi vaikuttaa. Ja sitten kerron tämmöisiä yleisiä periaatteita, miten nukkumista voi kohentaa. Siis jotka nyt pätee kaikille aikuisille samalla tavalla. Ja tietysti nyt kuulijakunta huomioon ottaen, niin teidän tulee miettiä, että miten sitä sitten voi soveltaa niissä olosuhteissa, joissa te toimitte teidän asiakkaiden tai potilaiden, tai miten te heitä nyt haluattekin kutsua, niin parissa. Mutta aloitetaan tästä perusesittelystä. Kannattaa muistaa, että yöuni ei ole suinkaan mitään passiivista aikaa, vaan että yöunen aikana tapahtuu kaikenlaista. Se on aktiivinen aika elimistölle yhtä lailla kuin valveen aika. Ja tervekin yöuni sisältää myös valvomista, se kannattaa muistaa. Mutta sitten siellä unen sisällä on erilaisia vaiheita, on perusunta, sitä on kevyttä ja syvää, ja sitten on tällaista vilkeunta, eli REM-unta, jolloin nähdään sitten nämä kaikkein värikkäimmät juonelliset unikuvat. Ja kun ihmiset sanovat, että he näkevät unta, niin he usein tarkoittavat nimenomaan tätä REM-unen vaihetta. Ne on hyvin surrealistisia usein ne juonenkäänteet. Ja näissä unissa voi olla siis myös väriaistimuksia ja kuuloaistimuksia näiden näköhavaintojen lisäksi. Tässä kaavakuvassa on esitetty nyt kolme tämmöistä eri vaihetta. Täällä vasemmalla on valvominen, valvetila. Keskellä on tämmöinen syvä perusuni. Ja sitten täällä oikealla on tämä vilkeuni tai REM-uni. Ja tästä kannattaa nyt huomata se, että jotta nämä univaiheet saadaan esille, niin tutkimuksessa siis tarvitaan kolme mittalaitetta. EMG mittaa lihasten sähköistä toimintaa, raajoista, esimerkiksi alaraajoista. EEG, aivojen sähköistä toimintaa päälaelta. Nämä mittalaiteanturit kiinnitetään päälakeen. Ja EOG mittaa silmien liikettä täältä silmien sivusta molemmin puolin. Jos katsotte tätä EMG:tä, lihasten toimintaa, valveilla ollessa siinä on tietysti lihasjänteyttä raajoissa, isoissa tahdonalaisissa luurankolihaksissa, jotta pääsemme liikkumaan sillä tavalla kuin haluamme, kun valvomme. Syvässä perusunessa sitä jänteyttä on vähemmän, mutta se mahdollistaa esimerkiksi edelleen unissa kävelyn. Et kaikki unissa kävely tapahtuu tässä syvässä perusunessa. Ja sitten REM-unessa lihasjänteys katoaa. Raajat ovat halvaantuneet. Emme pysty käyttämään raajojamme REM-unen aikana. Sellaisia lyhyitä, nopeita lihasnykäyksiä toki esiintyy silloinkin. EEG näyttää valveilla ollessa ja REM-unessa samanlaiselta. Aivot toimivat hyvin aktiivisesti molemmissa tiloissa. Syvässä perusunessa sitten aivojen sähköinen toiminta on selkeästi hidastunut. Ja EOG kertoo, että silmät liikkuu valveilla ollessa tietysti katseen mukaisesti, suuntaamme sen sinne, minne haluamme. REM-unessa taas sitten silmät kyllä liikkuvat luomien alla, tekevät tämmöisiä isoja, nopeitakin liikkeitä siellä luomien alla. Ja sen voi havaita, jos istuu tai seisoo tai muuten tarkastelee nukkuvaa henkilöä ja näkee silmien liikkuvan siellä luomien alla, niin hän on silloin tässä REM-unessa näkemässä jotakin unikuvia. Ja voisi niistä kertoa, jos hänet siitä haluaa herättää. Sitten tämän nukkumisen kannalta tärkeä perusasia on, katsokaa tätä kaavakuvan tätä alaosaa, jossa nämä mustat palkit näyttää tällaisen valvomisen, valvetilan, ja sinne väliin jää aina tätä uniaikaa. Nyt tämä voi paljankin silmin havaita,
eli henkilö nukkuu tai hän valvoo, yleensä siinä on tietty rytmi. Terveellä ihmisellä ainakin. Se on hyvin selkeä. Ja siinä taustalla vaikuttaa samanaikaisesti kaksi prosessia. Toinen näistä prosesseista on tällainen tasapainoon pyrkivä. Elimistö haluaa unta. Toisaalta elimistö haluaa myös valvoa tiettyyn aikaan. Ei voi jatkuvasti nukkua, ei voi jatkuvasti valvoa. Mutta tämä tasapainoon pyrkivä uniprosessi tarkoittaa siis yksinkertaisuudessaan sitä, että kun valvotaan, valvotaan niin pitkään, niin todennäköisemmäksi tulee se hetki, jolloin on nukahdettava. Sitten hyvin yksilöllistä, siis siihen ihminen tietysti voi tietoisesti vaikuttaa, kuinka pitkään hän haluaa tai hänen on valvottava. Ja sitä väsymystä voi tietysti tietoisesti vastustaa. Mutta jossain vaiheessa se tapahtuu, että ihminen nukahtaa. Ja kun hän on nukahtanut, jos ei mitään häiriötekijöitä ole, niin hän nukkuu sen luontaisen pituisen unensa. Ja se on hyvin yksilöllistä, kuinka pitkä se kullakin on. Samanikäisten aikuisten kesken siinä on suurta vaihtelua. Se voi olla 6 tuntia yössä, tai se voi olla 9 tuntia yössä, tai jotakin siltä väliltä. Ja on toki luontaisesti vielä lyhytunisempia ihmisiä, joille riittää 5 tai 4 tuntia unta yössä. Ja on luontaisesti hyvin pitkäunisia ihmisiä, jotka tarvitsee 10 tai 11 tuntiakin vuorokaudessa yössä unta. Mutta sitten kun se luontainen uni on nukuttu, niin todennäköiseksi tulee se hetki, että havahdutaan hereille siitä unesta. Se on se tasapainoon pyrkivä prosessi. Sen rinnalla kulkee tällainen vuorokausirytmi, rytmittävä kelloprosessi, joka luo sinne vuorokauteen sopivia aikaikkunoita, jolloin on helppo saada unen päästä kiinni ja toisaalta jolloin on helppo nukahtaa. Ja tämä kelloprosessi, se on se määräävä prosessi. Se synnyttää tänne vuorokauteen aamuun sen ajanhetken, jolloin olisi helppo havahtua suht koht virkeänä hereille siitä yöunensa päätteeksi. Se vaikuttaa läpi sen seuraavan päivän, koko sen valveen ajan sinne seuraavaan iltaan asti ja luo sinne toisen aikaikkunan, jolloin olisi helppo saada unen päästä kiinni, jos haluaa tai ehtii tai pääsee nukkumaan silloin, kun se luontainen väsymys tulee. Ja sitten tapahtuu nukahtaminen sen jälkeen ja siitä seuraa nämä univaiheet, jotka ovat hyvin kaavamaisia terveellä aikuisella. Ne toistuu tietyllä tavalla. Siinä ei ole enää mitään yksilöllisyyttä sen jälkeen, kun ihminen on nukahtanut. Tässä on nyt tämmöinen keskimääräinen yöuni esitetty kello 23-7, 8 tunnin mittainen yöuni. Ja mitä alemmas tässä y-akselilla tullaan, sen syvempiä univaiheita nukutaan. Ja tämä henkilö on nukahtanut, nukahtamisen jälkeen melko pian se uni syvenee ja nukutaan tätä syvää unta. Sitten se kevenee ja tullaan tänne ensimmäiseen, nämä mustat palkit osoittaa tätä REM-vilkeunta. Ensimmäiseen REM-unen vaiheeseen, jolloin nähdään näitä selkeitä unikuvia. Ja sitten taas se uni syvenee uudestaan. Näistä muodostuu tämmöinen univaihesykli, eli tullaan tämän perusunen kautta tänne REM-uneen, sitten perusunen kautta REM-uneen, perusunen kautta REM-uneen ja niin edespäin. Näitä syklejä mahtuu sinne tavallisesti 4-6 kappaletta, riippuen nyt kuinka pitkä se luontainen yöuni kullakin on ja sujuuko se häiriöttä vai ei. Tässä kannattaa huomata, että tämä syvin vaihe unesta nukutaan käytännössä kokonaan sen ensimmäisen puoliskon aikana yöunta. Ja sen elimistö yleensä haluaa itselleen heti takaisin, jos jostain syystä on ihmistä valvotettu, eikä hän ole päässyt nukkumaan silloin, kun hän on halunnut. Ja sitten kun hän vihdoin pääsee nukkumaan, niin se uni täyttyy hyvin pitkälti sitten tästä ylimäärinkin tästä syvästä perusunesta. Mutta puolivälin jälkeen uni kevenee selvästi aamuyöksi, jolloin se tulee myös alttiiksi erilaisille häiriöille. Ulkoisille häiriöille, esimerkiksi melu tai valo, voi silloin herättää nukkujan helposti. Ja se melu voi tulla tietysti makuuhuoneen ulkopuolelta tai jos on joku vieressä nukkumassa, niin siitä se kuorsauskin saattaa sitten herätellä, etenkin aamuyön puolella. Mutta tänne nimenomaan tästä REM-unesta ja kevyestä perusunesta tapahtuu näitä lyhyille hereille havahtumisia ja jos ne kaikki lasketaan yhteen, sen yöunen ajalta, niin sitä valvomista on noin 1% siitä uniajasta.
Ja sitten se vielä, että mihin kellonaikaan tämä uni toteutuu luontaisesti täysimääräisenä ja niin kuin laadultaan parhaana, niin siitä kertoo se, että ollaanko miten aamuvirkkuja tai illavirkkuja. Tämä henkilö nyt on siellä jossakin välimaastossa olematta nyt selvästi kumpaakaan ääripäätä. Mutta äärimmäinen aamunvirkku, niin hänellä tämä kaava olisi alkanut jo kello 18 tai kello 19 ja loppunut sitten tietenkin kello 2 tai kello 3 aamuyöstä. Ja sitten hän saattaa ihmetellä, että miksei hän pysty nukkumaan aamuun asti, ainakin kello 5 asti, niin kuin kaikki muutkin tekevät. Mutta hän on nukkunut sen yöunensa hyvin, mutta sosiaalisesti hieman poikkeavaan aikaan. Sitten äärimmäinen illavirkku taas. Tämmöistä luontaista väsymystä ei tule, että nukahtaminen voisi tapahtua ennen kuin vasta kello, ehkä hän haluaisi, että se tapahtuisi aikaisemmin, mutta se ei tule ennen kuin vasta kello 3 aamuyöstä. Ja sitten jos hän pääsisi toteuttamaan tämän unikaavansa, niin hän nukkuisi jonnekin kello 11 tai kello 12 aamupäivällä. Mutta harvoin saa nukkua niin pitkään. Onnellinen on tietysti, jos pystyy. Ja on järjestänyt asiansa sillä tavalla, että se on mahdollista. No, sitten kannattaa muistaa, että tämä luontainen yöunen pituus, se muuttuu ihmisen iän myötä. Siitä voisi piirtää vaikka tämmöisen eräänlaisen neuvolakäyrän. Ja uni on herkkä terveysmittari, että kaikki tämmöiset psyykkiset ja fyysiset häiriötekijät helposti häiritsee unta. Ja se näkyy siinä, että kuinka pitkänä se yöuni toteutuu. Tai ainakin siinä, että se yöunen laatu kärsii tämmöisistä häiriötekijöistä. Tässä on nyt ihmisen ikä aluksi kuukausissa 1, 3, 6, 9 ja sitten tulee vuosia 1, 1,5, 2 ja niin edespäin. Tämä on sveitsiläisten lastenlääkäreiden aineistosta koottu tämä tieto. Ja siitä nyt näkee, että 7-vuotiailla runsas 10,5 tuntia keskimäärin, 13-vuotiailla 9 tuntia, 16-vuotiailla 8 tuntia olisi se yöunen pituus. Mutta tätä voisi yhtä hyvin seurata, kun että neuvoloissa punnitaan paino tai mitataan pituus tai päänympärys, niin yhtä hyvin voitaisiin kyselyllä selvittää tätä yöunen pituutta. Ja jos siellä tapahtuu kanavanvaihto, niin se usein sitten kertoisi jostakin unta häiritsevästä tekijästä siellä taustalla. Nyt tämä kelloprosessi estää meitä nukkumasta tiettyyn aikaan vuorokaudesta, vaikka me haluttaisiin, että se uni ei toteudu, vaikka sitä toivotaan. Tässä on vuorotyötä tekeviä ihmisiä. Vihreällä merkitty ne ajankohdat, jolloin uni toteutuu sillä tavalla, että saa nukuttua ainakin 8 tunnin mittaiset yöunet. Ja se on jo melko monelle ihan riittävän pitkä yöuni. Ja sitten vaan täytyy toivoa, että se on laadullisesti myös hyvä, jotta siitä virkistyy. Niin tämmöinen unelle otollinen aikaikkuna näyttäisi avautuvan siellä kello 21 maissa ja sulkeutuvan kello 1 maissa, jolloin siis näille henkilöille nyt sitten on mahdollistunut vähintään 8 tunnin mittainen yöuni. Mutta sitten jos se nukahtaminen viivästyy tästä kello 1, niin sitten ei enää olekaan mahdollista nukkua niin pitkään. Ja täällä on suoranainen tämmöinen kielletty vyöhyke pitkälle unelle, se on tietenkin täällä iltapäivän puolella, koska ihminen on päiväeläin, niin se on meillä edelleen tuolla iltapäivästä, silloin ei voi nukkua kovin pitkään. Että ehkä tuommoinen pari tuntia on niin kuin semmoinen maksimi, minkä saa unta irti silloin iltapäivästä, jos menee nukkumaan. Se toki mahdollistaa lyhyet päiväunet, jos sellaiset haluaa nukkua. Mutta sisäinen kello, se kelloprosessi estää meitä nukkumasta mihin tahansa aikaan, niin pitkään kuin me halutaan, että se kannattaa muistaa. Ja mikä tämä sisäinen kello sitten on? Se on tämmöinen hermosolun joukko, joka on tiivistynyt kiasman yläpuolelle. Kiasma on tämä näköhermojen risteyskohta, eli silmän pohjasta sieltä verkkokalvolta tulee hermosäikeitä, ne punoutuu yhteen näköhermoksi ja ne näköhermot risteävät melko pian sen jälkeen, kun ne tulevat tähän aivojen puolelle silmistä. Niin se kiasma on nimeltään siis näköhermojen risteyskohta. Sen yläpuolella on hermosolujoukko tiivistyneenä, tumake, suprakiasmaattinen tumake. Niin nämä hermosolut on eräällä tavalla meille sisäinen kello, tämmöinen kapellimestari, joka tahdittaa meidän elimistön toimintaa, siis solujen toimintaa. Esimerkiksi nyt aivoissa hermosoluja, lihaksissa lihassoluja,
rasvasoluja rasvakudoksessa, maksan soluja, sydämen lihassoluja, haiman insuliinia tuottavia soluja. Niillä kaikilla soluilla on omat sisäiset kellonsa, mutta ne mielellään noudattaisi hieman eri aikataulua toistensa suhteen. Niin tämän kapellimestarin, tämän aivoissa olevan sisäisen kellon tehtävä on koostaa näiden solujen toiminta noudattamaan samaa aikataulua. Eli kapellimestari antaa tahdin, että missä tahdissa soitetaan sitä kappaletta. Mutta mistä kapellimestari näkee sen partituurin, se on oikeastaan täällä silmän kautta tuleva valo ja pimeys kertoo taas sen aikataulun, jota tämä kapellimestari seuraa sitä partituuria, että näin pitää soittaa. Valolla on selkeä merkitys tälle meidän elimistön toiminnalle, myös tälle nukkumiselle, unirytmille. Ja kun kapellimestari tietää, milloin pitää tahtipuikkoa heiluttaa ja millä nopeudella, niin me nähdään näitä kauniita vuorokausirytmejä, jotka voidaan mitata, vaikkapa ruumiin lämmön vuorokausirytmi. Terveellä ihmisellä se on hyvin kaavamainen, toistuu aina samalla tavalla vuorokaudesta toiseen, niin että ruumiin lämpö on korkeimmillaan tuolla niin kuin illan aikana, loppuillasta. Ja se laskee yön aikana pari kolmekin astetta. Hyvin yksilöllistä, kuinka paljon se sitten laskee siinä aamuyön tunteina. Ja kun ruumiin lämpö kääntyy laskuun tällä illalla, siihen liittyy vastustamaton väsymys. Ja silloin olisi se otollinen aika viimeistään käydä nukkumaan. Silloin olisi hyvin helppoa saada unen päästä kiinni, jos ei ole mitään häiriötekijöitä. Ja on siihen mahdollisuus ja halu käydä nukkumaan. Tämän valon merkitys näkyy tässä. Tässä on valoa, täällä on ihmisen silmä, valo tulee silmään ja sieltä vaikuttaa tietysti tämän näköhermon kautta. Se vaikuttaa suoraan tänne talamusnimisen aivoalueen hermosoluihin, sinne takaosiin. Ne on vireystilan kannalta tärkeitä. Sinne vaikuttaa kaikki unilääkkeet, nukutuslääkkeet, melatoniini ja myös valo. Valo virkistää meidät, jos me lisättäisiin tänne valoa. Se virkistäisi meitä ainakin hetkeksi. Sitten meidän pitäisi taas lisätä valoa. Me nähtäisiin taas se virkistävä välitön vaikutus, mikä valolla on. Mutta jos me aletaan täältä sammutella valoja, niin se voimistaa meidän väsymystä. Ja sitten valo vaikuttaa edelleen siis tänne sisäiseen kelloon. Etenkin sitten, jos sieltä tulee looginen viesti tälle sisäiselle kellolle. Aina samaan aikaan vuorokaudestaan valo saa, samaan aikaan on pimeää. Niin sillä on vaikutusta siihen, kuinka hyvin me nukumme ja millainen meidän mielialamme on. Ongelmaksi on tullut sitten tämä, että illalla silmiin tulee liikaa valoa. Se karkottaa unta kauemmas, koska valo pitää meitä virkeänä. Niin kuin näette, niin monessa paikassa sitä ihmisten on työskenneltävä tietenkin myös yöllä, mutta sitten jotkut eivät työskentele, mutta haluavat vaan valvoa tietenkin yöllä. Ihminen ei siellä pimeässä näe juuri mitään, eli tarvitsee sen valonsa sinne pimeään, mutta samalla tietysti käy niin, että se valo virkistää. Ja uni karkaa kauemmaksi, vaikka ehkä sitten haluaisikin nukahtaa. Mutta ihmisessä ei ole mitään tämmöistä unikatkaisinta, jota kääntämällä voisi saman tien nukahtaa, kun haluaa. Tässä ihan kaavamaisesti tämä katkoviiva osoittaa melatoniinin tuotantoa. Ja miten se suhtautuu tähän yöuneen, joka on tämä sininen laatikko tässä. Elimistö olisi valmis aloittamaan melatoniinin tuotannon käpyrauhasensa soluista niin, että se siirtyy sitten verenkierron vaikutuksella koko elimistöön noin pari tuntia ennen, kun tämmöinen luontainen väsymys tulee voimakkaasti esille. Mutta elimistö ei ala tuottaa melatoniinia pari tuntia ennen sitä nukahtamista. Tai sitä luontaista väsymystä, jos ei ole tarpeeksi pimeää. Eli niin kauan kuin valot pidetään päällä, niin elimistön melatoniinituotanto pysyy sammuksissa ja alkaa vasta sitten, kun ne valot sammutetaan tai on himmennetty tarpeeksi hämäriksi. Ja melatoniinia tarvittaisiin siihen, että se luontainen väsymys tulisi ja että uni syvenisi näistä kevyistä vaiheista syviin vaiheisiin. Ja että se uni pysyisi tämmöisenä tiiviinä pakettina, ettei sinne tule liikaa katkoksia. Tätä sisäistä kelloa voi itse myös
joko sen käyntiä edistää tai jätättää, etenkin valon avulla. Täällä on kellonajat täällä alhaalla. Aamun tuntena, jos silmän kautta tulee elimistöön valoa, se siis sisäinen kello luontaisesti jätättää jonkin verran. Ihmisen sisäinen vuorokausi on etenkin vanhemmiten pitempi kuin 24 tuntia, jolloin se jää joka vuorokausi jälkeen jonkin verran. Nyt jos joka aamu silmien kautta saataisiin valoa samaan aikaan aamun tunteina, niin me pysyttäisiin paremmin tässä 24 tunnin aikataulussa, jota me sitten joudutaan tietysti tämän kellomme suhteen noudattamaan, että tiettyyn aikaan päivästä täytyy olla virkeä ja tapahtuu tietyt asiat. Ja vaikeus tulee siitä, että jos se sisäinen kello alkaa vaan itsestään jätättää eikä saa näitä loogisia toistuvia aikamerkkejä itselleen. Täällä illalla, jos oleskellaan valosassa, se aiheuttaa lisäjätätystä tähän sisäisen kellon käyntiin. Uni karkaa kauemmas, unen laatu heikkenee, unirytmi muuttuu epäsäännöllisemmäksi. Kuntoliikunnalla päästään samaan vaikutukseen kuin silmän kautta tulevalla valolla, mutta hitaammin. Ja se vaikutus ei ole ihan niin vahva, mikä kuntoliikunnalla on, mutta kuntoliikunnalla voidaan myös kohentaa yöunen laatua. Mutta tässä kannattaa muistaa se, että milloin kannattaisi tämmöistä rasittavaa liikuntaa, kuntoliikuntaa sitten harrastaa. Kuntoliikunta nyt tarkoittaa, että siis se hengästyttää ja nostaa sydämen sykettä ja kestää nyt ainakin jonkin puoli tuntia tai 3 varttia tai tunnin kerrallaan. Se kannattaisi ajoittaa sinne loppuiltapäivään tai alkuiltaan. Silloin se poistaisi tätä jätätystä tästä sisäisestä kellosta ja parantaisi yöunen laatua. Mutta se ei tapahdu ihan heti. Sitä pitäisi tehdä 2-3 kertaa viikossa, noin kuukauden ajan, niin sitten aletaan nähdä selkeästi vaikutusta. Valon lisääminen aamun tunteihin taas parantaa yöunen laatua jo noin viikon jälkeen, jos sitä säännöllisesti joka aamu olisi tarjolla. Sitten täällä on melatoniini, sehän on nykyisin ilman reseptiäkin saatava unilääke. Silloin se on ravintolisä nimellä käytössä liki 2 mg vahvuuteen asti nykyisin, mutta sitä saa myös reseptillä. Siitä kannattaa muistaa, että melatoniini tai mikä tahansa unilääke, niin ei kannata, jos yöllä on tarkoitus nukkua, niin ei kannata enää puolen yön jälkeen ottaa mitään tällaista lääkettä, koska tietenkin sitten tulee se väsyttävä vaikutus siitä lääkkeestä, ja se jatkuu pitkään aamuun, ehkä puoleen päivänkin asti, ja ehkä jopa haitallisessa määrin, mutta jos sen puolen yön jälkeen ottaa, niin se aiheuttaa myös tämmöistä lisäjätetystä tämän sisäisen kellon käynti, mitä me ei toivota, eli se tavallaan sotkee tätä säännöllistä unirytmiä. Tässä sisäisen kellon tahdistamisessa, tässä on tämmöiset itsehoito-ohjeet. Tätä univelkaa kannattaisi välttää. Se yleensä vaan tekee asiat pahemmiksi, siis univaje ja univelka, jos sitä kerää itselleen. Ja sitä kerää itselleen silloin, kun nukkuu liian lyhyesti siihen omaan unen tarpeeseensa nähden. Mutta mikä on se oma unen tarve, onko se 6 tuntia, 7 tuntia, 8 tuntia, 9 tuntia joka yö, joka tulisi nukkua. Siihen ei ole mitään mittalaitetta, ei mitään laboratoriokoetta, joka sen meille kertoisi, vaan se on se oma tunne siitä sen jälkeen, kun on yöunilta herännyt. Ei tarvitse herätä pirteänä kuin peipponen, mutta riittää, jos suht virkeänä herää. Ja sitten se uni on ollut riittävän pitkä ja hyvälaatuinen, jos siinä seuraavan päivän aikana ei ole tarvetta nukkua päiväunia, eikä nukahtele tai torkahtele. Mutta jos on aivan vastustamatonta väsymystä, niin se kertoo siitä, että joko se uni oli liian lyhyt yöllä, tai että se oli sitten, vaikka jos se olisi ollut pituudeltaan riittävä, niin sitten se oli ainakin huonolaatuinen, eli jäänyt liian kevyeksi ja kuitenkin katkonaiseksi. Eli siihen hyvään nukkumiseen pitäisi tarkastella se ja tutkistella itseään, että mikä on minulle riittävän pitkä yöuni. Ja sitten pyrkiä varaamaan se aika sille unelle. Jos kärsii herkästi univaikeuksista, niin on tämmöiset 5 neuvoa, jotka näytän kohta. Niillä voi kohentaa kyllä nukkumistaan jokainen olosuhteista riippumatta. Toinen ohje on se, jos yöllä on tarkoitus nukkua, niin ei kannata syödä enää kello 20 jälkeen mitään käytännössä, koska paino pyrkii muutoin nousemaan.
Ja ylipaino on tietysti yksi seikka, joka haittaa yöunta selkeästi, tekee sitä kevyempää ja katkonaisempaa. Ja vähitellen alkaa altistaa sitten näille unenaikaisille hengityskatkoksille. Runsasrasvainen ruoka jostain syystä aiheuttaa lisäjätetystä sisäisen kellon käyntiin. Sitä olisi siitäkin syystä hyvä välttää. Ohje 3 oli tämä kuntoliikunnan muistaminen. Sillä voidaan kohentaa yöunta. Eli kannattaisi järjestää jollakin tavalla itselleen otollinen ajankohta, että voisi harrastaa kuntoliikuntaa. Ainakin siis 2-3 kertaa viikossa. Sinne loppuiltapäivään alkuiltaan ajoittain, niin silloin se yöuni voisi toteutua ihan luontaisesti ja hyvin. Ja sitten syksyn ja talven aamuina tämän valon lisääminen aamun tunteihin, tuonne jonnekin kello 5 ja 9 välille, jos se herääminen ajoittuu, niin sitten siinä heräämisen jälkeen valossa oleskelu 30 minuuttia, esimerkiksi puhutaan tästä kirkasvalosta silmän kautta, tai sitten jopa ennen sitä heräämistä se viimeinen 30 minuuttia, joka on suunniteltu nukuttavaksi, niin siinä voi käyttää tämmöistä niin sanottua sarastus- tai herätysvaloa. Eli laite, joka sitten vähitellen, siis se valo tulee siihen päälle 30 minuuttia ennen kuin se antaa äänimerkin itsestään se laite, ja sitten se vähitellen kirkastuu siinä. Siitä ei tule kovin kirkasta, 200-300 luksia. Se tavallaan matkii sitä aamun sarastusta. Kirkas valoshoidossa sitten on 2000-3000 luksia, se valon valaistusvoimakkuus. Ja yleensä ihmisillä kotona on alle 100 luksia valoa tämmöisenä yleisvalaistuksena. Ja tämmöisellä työpaikoilla yleensä halutaan tänne työtasoille jotakin 500 luksia valon määräksi. Sitten tästä riittävän pitkän yöunen turvaamisesta tämmöisiä asioita, jotka voisi huomioida. Eli unta tulisi arvostaa. Jos käyttää tämmöistä kulunutta sanontaa, niin uni on todellista laatuaikaa ja siinä kannattaisi viettää aikaa. Ja sen takia sille kannattaisi varata tarpeeksi aikaa, tämä ohje 2. Ja mikä on se tarpeeksi, se pitäisi selvittää ensin itsensä kanssa. Ohje 3 oli, että kiire on tietysti aina haitaksi unelle. Ei voi sillä tavalla, että kiirehtii koko päivän ja sitten vaatii, että mä nukahdan saman tien tiettynä kellonlyömänä. Eihän se onnistu. Eli tämmöinen minuuttiaikataulu, joka jatkuu sinne iltan myöhään asti, niin se on aina tietysti tuhoisaa unen kannalta. Jotta sitä ei olisi, sitä minuuttiaikataulua ihan viimeiseen niin kuin tappiin asti illalla, niin voisi raivata tätä iltapainotteisuutta pois omista menoistaan, sieltä sosiaalisesta lukujärjestyksestä. Poikkeuksia saa toki tehdä, mutta että se ei ainakaan tulisi esteeksi, etteikö pääsisi ajoissa nukkumaan. Mistään ei välttämättä tarvitse luopua, mutta niitä mieleisiä asioita sitten voisi tehdä aikaisemmin illan aikana tai päivän aikana. Ja sitten vielä muistaa, että tämä valo ja rasittava liikunta liian myöhään illalla, se karkottaa unen kauemmaksi. Sen sijaan sitten pitäisi osata luoda tämmöinen rento ilmapiiri ja houkutella sitä unta luokseen. Nyt sitten unettoman kanssa, jos kyse on tämmöisestä niin kuin suht pitkäkestoisesta univaikeudesta, unettomuudesta, niin ei ole mikään kiire aloittaa hoitoa. Mieluummin käyttää aikaa siihen, että selvittää, että mistä se huono nukkuminen johtuu. Mitä taustatekijöitä siellä on, voiko niitä korjata, pitääkö niitä hoitaa. Ja yksi tämmöinen hyvä tapa selvittää sitä asiaa, käyttää aikaa siihen selvittelyyn. Siis eihän siitä tule mitään, että kiireellä vaan hoidetaan jotakin, josta ei edes tiedetä, mitä hoidetaan. Määrätään lääkettä, unilääkettä. Ei unilääke ole mikään käypä asianmukainen hoito niihin unettomuuden taustalla oleviin sairauksiin, mitä sieltä saattaa löytyä. Jos sieltä löytyy depressio, eihän depressiota hoideta unilääkkeellä. Tai päihderiippuvuus, eihän sitä nyt hoideta unilääkkeellä. Tai uniapneaa hoideta unilääkkeellä, vaan niihin on ihan muut hoidot käytössä. Eli ei ole mikään kiire määrätä käyttää unilääkettä unettomalla, pitkäkestoisesti, pitkäaikaisesti unettomalla potilaalla, vaan mieluummin antaa tämmöinen univalvepäiväkirja täytettäväksi tälle ihmiselle itselleen tai täyttää sitä yhdessä hänen kanssaan tai mikä se toimintatapa nyt sitten onkin.
se voi avata oivalluksen siitä, että mitkä seikat kohentaa yöunta, mitkä heikentää yöunta. Ja sinne voi tarpeen mukaan sitten niin paljon kirjata asioita kuin haluaa, mutta perusasia on se, että milloin käy nukkumaan, milloin herää yöuniltaan. Ja sitten siihen merkitään myös, että miten pitkään siellä yön aikana on nukkunut. Onko nukkunut päiväunia? Sinne voidaan merkitä liikuntatuokiot, ateriat ynnä muut seikat. Ja sitten tärkeä asia tässä on merkitä muistiin se oma arvio siitä, kuinka hyvälaatuinen se uni oli. Eli ihan kouluarvosanaa käyttäen tai asteikolla 0-10, 0 sillä tavalla, että se on huonoin koskaan nukuttu yöuni ja 10 taas, että paras koskaan nukuttu yöuni. Ja kun tämä liitetään jokaisen yöunen jälkeen arvioksi, niin siitä alkaa 2-3-4 viikon aikana muodostua kuva, että mitä sen edeltäneen päivän aikana tapahtui, joka heikensi yöunta tai paransi sitä. Ja unettoman potilaan kohdalla keskeistä on tietysti tämä hoitosuhde, ettei se hoitava henkilö sitten jatkuvasti sitten vaihdu ja joudu kyselemään näitä perusasioita uudestaan ja uudestaan. Siihen kyllästyy potilas hyvin nopeasti. Mutta vastaanotolla kerätään esitiedot on erittäin tärkeitä. Sitten tämä statuksen tekeminen, psyykkinen ja fyysinen, molemmat. Ja unettomuuden syytä tulee aktiivisesti etsiä. Sen voi aloittaa siis, että annetaan tämä univalvepäiväkirja, siis joka nyt löytyy tältä käypähoitosuosituksesta PDF-tiedostona, sieltä voi sen printata käytettäväksi. Ja annetaan se täytettäväksi, sitä pidetään 3-4 viikkoa esimerkiksi, ja tarkastetaan yhdessä tämän potilaan kanssa, jolloin se motivaatio siihen oman unen seurantaan säilyy. Tavallisesti ei tarvita mitään unirekisteröintiä, ei se anna juuri mitään tietoa tämmöisistä tavallisista unettomuuden syistä. Tietysti jossain erityistapauksessa siitä voi olla apua. Sitten toivon mukaan tässä kuukauden sisään olisi selvinnyt ne syyt, mitä siellä unettomuuden taustalla on. Ja jos ne on selvinneet, niin sitten tehdään hoitosuunnitelma. Miten hoidetaan? Onko siellä sitten depressio, päihderiippuvuus, persoonallisuushäiriö, jokin fyysinen sairaus vielä, kaikki yhdessä kenties. Jokaiseen tavallaan sitten suunnitellaan se oma hoitonsa, että mikä se hoidon kokonaisuus on. Mutta unettomuuden hoito ei saa jäädä vain unilääkäreseptin määräämiseksi tai uusimiseksi. No tietenkin sitten lääkärin tehtävänä on katsoa tätä kokonaisuutta sairauksien osalta. Onko sen unettomuuden taustalla jokin elimellinen syy? Se voi olla neurologinen, sydänperäinen, keuhkoperäinen ja niin edespäin. Mutta tavallisimmin kyse on tämmöisestä ei-elimellisestä unettomuudesta, siis psyykkisistä syistä johtuvasta unettomuudesta. Tässä nyt on avattuna, että mitä se voi pitää sisällään. Tässä on 6 erilaista vaihtoehtoa unettomuudelle, että voidaan unettomuudesta puhua sairautena, jota tulisi huomioida ja hoitaa. Yhteistä näille on se, että on vähintään 1 kuukausi kulunut sillä tavalla, että joka viikko vähintään 3 yönä viikossa on ollut nukahtamisvaikeus tai unen katkonaisuus tai virkistämätön uni, se vaiva, josta potilas kertoo, ja että se aiheuttaa huomattavaa, ja sitten nyt se on lääkärin harkinnassa, onko se myös kliinisesti merkittävää kärsimystä, siis haittaa vaivaa tälle potilaalle, tai sitten muunlaista haittaa hänen päivittäisissä toiminnoissaan. Silloin voidaan puhua, että kyseessä on unettomuus ja sairausasteinen, ja siihen tarvittaisiin hoitoa. Ja se voi olla lääkkeetöntä hoitoa, siis se voi olla itsehoitoa, lääkkeetöntä hoitoa, lääkehoitoa, riippuen nyt tapauksesta. Mutta tähän sisältyy erilaisia unettomuuksia. Yksi niistä on primaarinen unettomuus, se on siis semmoinen, joka alkaa murrosiässä tai jo ennen sitä, on tämmöinen aaltoileva kulultaan, välillä se on pahempi, välillä helpompi. Mutta sen taustalta ei löydy mitään selitystä, on vaan se unettomuus sinällään sairautena.
senkään hoito ei ole siis unilääke, paitsi ehkä melatoniini voi tulla kyseeseen. Sopeutumisunettomuus on selkeämpi, koska se johtuu tietystä tunnistettavissa olevasta stressitekijästä, siis potilas kertoo sen teille, mikä se stressitekijä on. Sitten jos se stressitekijä häviää pois, unettomuus saattaa toki jäädä jäljelle. Se ei välttämättä häviä saman tien, kun se stressitekijä on vaihtunut tai hävinnyt tai vai tilanne muuttunut. Sitten on paradoksaalinen unettomuus. Siinä on se ristiriita, että potilas sanoo, että hän ei nuku lainkaan yöllä. Tai sitten myöntää, että ehkä ihan vähän hän nukkuu, mutta tosi huonosti. Ja sitä ei voi millään todentaa. Siis toimintakyky ei ole vastaavassa määrin heikentynyt. Eikä unirekisteröintikään sitten yleensä kerro muuta kuin, että potilas nukkuu siellä unirekisteröinnin aikana. Yleensä melko hyvin ja pitkäänkin. Mutta hänellä on se kokemus, että hän ei nuku lainkaan. Ja sitten hän vaatii jonkinlaista hoitoa. Psykofysiologinen unettomuus, sitä leimaa tämmöinen ylivireys. Sitten usein ihmiset omalla toiminnallaan häiritsee sitä nukahtamista. He ei ole välttämättä tietoisia siitä, että he tekevät asioita, jotka itse asiassa on haitaksi sille unelle ja lykkäävät sitä nukahtamista vaan kauemmaksi. Ja sitten siihen liittyy suuri huoli siitä, ettei saa nukuttua lainkaan, ettei pysty nukkumaan, että on kyvytön nukkumaan. Ja että sen seurauksena tapahtuu sitten kamalia asioita elimistössä. Että se on jopa hengen vaarallista. Sitten on tietysti mielenterveyden häiriöön liittyvä unettomuus tai päihteiden käyttöön liittyvä unettomuus. Ne kuuluu myös tähän. Lääkkeetön hoito, etenkin nämä behavioraaliset menetelmät. Siis että ihminen muuttaa omaa käyttäytymistään sellaiseksi, joka suosii unta, eikä haittaa enää sitä nukkumista. Siihen kuuluu ärsykehallinta ja unirajoite. Mä näytän kohta nämä ärsykehallinnan ohjeet. Unirajoite tarkoittaa käytännössä niitä ärsykehallinnan ohjeita, plus sitten, että se univalvepäiväkirja, sitä täytetään ja se tarkastetaan joka viikko yhdessä tämän potilaan kanssa. Ja annetaan potilaalle uudet ohjeet, miten pitkään hän saa olla vuoteessa. Ja tarkoitus on rajoittaa se vuoteessa oloaika vaan nukkumista varten. Että siinä vuoteessa ei vietetä pitkän aikaa virkeänä valveilla ollen aikaa. Sitten tämmöisiksi behavioraalisiksi menetelmiksi voidaan myös katsoa nämä aktiiviset rentoutumiskeinot. Yleensä niillä saadaan lyhytkestoisesti helpotusta siihen nukkumiseen, mutta se ei kanna kovin pitkälle. Tietenkin niitä on onneksi monta erilaista rentoutuskeinoa, jota voi sitten vaihtaa ja kokeilla. Ja sillä tavalla niin kuin ylläpitää tämmöistä helpotusta siihen nukkumiseensa. Ja kuntoliikunta on tietysti tämä, että ihminen joutuu itse ponnistelemaan asian eteen ja tekemään asioita. Eräällä tavalla kotiläksyjä. Tässä on nämä ärsykehallinnan ohjeet. Ohje 1 lähtee siitä, että rauhoita kiire ja rentoudu nyt sillä tavalla, kun osaat rentoutua. Ja jos on tietyt iltarutiinit, ne on avuksi. Ja nyt siis vuoteeseen ollaan menossa nukkumaan, niin sinne kannattaa mennä nukkumaan silloin, kun on väsynyt tai unelias. Ei silloin, kun on virkeä. Jos on jotakin mieltä askarruttavaa mielessä siinä illan aikana, se pitäisi aikaisin illasta ehkä konkreettisesti kirjoittaa muistiin, jonkinlaiseen muistikirjaan. Sitten sopii itsensä kanssa, että se lykkää syrjään. Sen jälkeen aktiivisesti pyrkii rentoutumaan ja palaa siihen muistikirjaansa sitten vasta seuraavana päivänä sen jälkeen, kun on nukkunut yönsä yli. Ohje 2. Nyt oltiin siis menossa sinne vuoteeseen nukkumaan, nukkumista varten, niin silloin sitä vuodetta pitäisi käyttää vain nukkumista varten. Eli ei sitten enää sen jälkeen, kun on päättänyt mennä nukkumaan, niin ala siellä vuoteessa vaikkapa syödä tai katsoa televisiota tai videoita tai ottaa puhelinta esille, surffailla netissä, lukea sähköposteja, viestitellä ynnä muuta, koska se kaikki pitää elimistön ja aivot virkeänä ja viivyttää sitä unen tuloa. Jos on jotenkin vaikeaa sitten olla tekemättä tätä, niin sitten tämmöiset laitteet kannattaisi jättää makuuhuoneen ulkopuolelle, mutta siis nyt huomioikaan missä olosuhteessa nyt kukin siis on, että jos on
mahdollisuus jättää ne jonnekin toiseen huoneeseen, niin kannattaa ne sinne jättää. Eikä ottaa sinne vuoteeseen mukaan. Ohje 3 on sitten, että on saanut unen päästä kiinni, mutta herää yöllä. Siihen voi suhtautua ihan rennosti ja odottaa noin varttitunti, tuleeko uni uudestaan. Nyt ei kannata alkaa sitten mistään kellosta seurata sitä, että minuutit kuluu ja kohta se vartti on täynnä, vaan käyttää tervettä maalaisjärkeä, että nyt se vartti on kulunut, en ole saanut uudestaan unen päästä kiinni, silloin pitäisi nousta pois vuoteesta. Ja sitten mennä toiseen huoneeseen, jos se on mahdollista, mutta ainakin pois vuoteesta. Ja palata sitten vuoteeseen takaisin, kun on jälleen väsynyt. Mutta että sitten kun on pois vuoteesta, niin ei ainakaan alkaa tehdä näitä asioita, mitä tässä ohjeen 2 kohdalla sanottiin, että ei kannata tehdä. Ei kannata sytyttää valoakaan, että jos vaan näkee eteensä sen verran. Mutta silmät tulisi pitää auki ja tulisi olla mahdollisimman tylsää, jotta se väsymys voisi tulla uudestaan. Ja sitten kun väsymys tulee uudelleen, niin sitten käydä sinne vuoteeseen uudelleen. Ja sitten nämä ohjeet toimii, jos malttaa noudattaa tätä ohjetta 4 ja etenkin tuota ohjetta 5. Mutta tuo ohje 4 on jo tärkeä, koska se säännöllistää tätä unirytmiä. Ja jos me pystytään säännöllistämään unirytmiä, niin se yleensä tarkoittaa sitä, että yöunen laatu paranee. Ja nyt se säännöllistäminen tapahtuu tämän aamuherätyksen kautta. Nousee aamuisin aina samaan aikaan riippumatta siitä, kuinka pitkään olet yöllä nukkunut. Jos sitä ohjetta malttaa noudattaa, niin se siirtää sen luontaisen väsymyksen tuloa aikaisemmaksi illan aikana, jolloin se pitäisi sitten osata käyttää myös hyväksi, kun se väsymys tulee illalla. Jos se on jotenkin vaikeaa, että ei sitten illalla halua tai ehdi kuitenkaan käydä nukkumaan, vaikka se väsymys tulee ja sen huomaa, niin sitten taas muistaa tämä, että sitten täytyy vaan raivata sitä sosiaalista lukujärjestystä tästä iltapainotteisesta tekemisestä vähemmälle. Ja ohje 5 on erittäin tärkeä nyt tämmöisessä tilanteessa, älä nuku päiväunia lainkaan. Siis silloin ne syö sen seuraavan yön unta pois. Nyt jos ei ole ihan tämmöinen tilanne kyseessä, että olisi jatkuvasti univaikeuksia tai kovin herkkäuninen, niin tietenkin jos haluaa nukkua päiväunet, niin siihen se perussääntö on se, että päiväunet tietenkin totta kai ne virkistää jokaista, joka on nukkunut huonosti yöllä. Mutta ne kannattaisi malttaa nukkua lyhyinä, 10-20 minuuttia, ei pitempään, ja sitten riittävän aikaisin iltapäivästä, 12-15 välillä iltapäivästä. Jos päiväunet venähtää pitemmiksi, niin se on kaikki pois seuraavan yön unesta. Jos ne nukkuu liian myöhään, niin sama juttu, yöuni kärsi. Ja sitten taas ehkä seuraavana päivänä on tarve nukkua päiväunia, ja se kierre on valmis, eikä siitä koskaan pääse eroon. Kognitiiviset menetelmät voidaan ottaa käyttöön. On myös tämmöinen kognitiivinen käyttäytymisterapia unettomuuteen suunnattuna. Ja se voidaan toteuttaa ryhmämuotoisena lyhytpsykoterapiana, jonka aikataulu on esimerkiksi se, että siinä on 6 ryhmäkäyntiä, 1,5 tuntia, 2 tuntia kestoltaan viikon välein. Sitten on 1 kuukauden tauko, sen aikana on yksilökäynti, noin 50 minuuttia kestoltaan. Ja sen tauon jälkeen tämä viimeinen ryhmäkäynti. Tätä on kokeiltu esimerkiksi Yleisradion työterveyshuollossa Yleisradion työntekijöille. Ja osoitettu, että kyllä se toimii. Sillä voidaan parantaa kyllä unettomuutta. Ja ryhmähoidon ohjaajien koulutus toteutui 5 tapaamisen aikana niin, että se koulutus kesti yhteensä 15 tuntia. Se oli se panostus siihen. Ja nämä ryhmähoidon ohjaajat olivat koulutukseltaan työterveyshoitajia. Että heidät voidaan siihen kouluttaa ja he sai sitten tietysti tämän ryhmähoidon aikana työnohjausta siihen toimintaansa. Heli Järnefelt on viime vuonna väitellyt tästä Jyväskylän yliopistolle. Ja jos teitä kiinnostaa, niin tämä esitys, tässä on sitten vielä avattu hieman näitä ryhmäkäyntien sisältöjä. Siinä on tätä tietoutta unesta, sitten tämä unihygienia, siis näiden, jota kutsutaan nykyisin mielellään unen huolloksi, siis näiden ulkoisten tekijöiden korjaaminen siinä nukkumisympäristössä. Siitä tämmöinen psykoedukaatio ja tämän näiden, myös näiden aktiivisten rentoutumiskeinojen harjoittelu.
Sitten ryhmätapaamiset 3 ja 4 käy läpi näitä behaviorallisia menetelmiä ja siellä tehdään myös unilääkkeiden vähentämisen suunnitelma, jos tämmöisiä unilääkkeitä on käytössä. Ryhmätapaamiset 5 ja 6 ottaa käyttöön näitä kognitiivisia menetelmiä, esimerkiksi tämä ärsykehallinta, josta näytin ne ohjeet, ja tämä, etenkin tämä huolihetkitekniikka, että miten se toteutetaan. Sitten on se yksilökäynti, joka tietysti on yksilöllisesti sitä, mikä nyt on siellä unettomuuden taustatekijänä kullakin. Ja sitten lopuksi se ryhmätapaaminen, viimeinen ryhmätapaaminen, seurantakertaus. Kertaus on tärkeää, että nämä samat keinot voidaan sitten ottaa uudestaan käyttöön, jos sitä unettomuus uusiutuu, niin kuin se nyt valitettavasti uusiutuu, mutta ei välttämättä ehkä moneen vuoteen. Ja palaut. Näin. Tässä tämä. Katsotaan. No niin, nyt toimii. Kysymyksiä, kommentteja. Älkää nyt kaikki kerralla kysykö. Mä oon joskus kuullutkin jonkinasteisen selityksen, mutta mistä niinku justiin noin puoli tuntia, tunti, kun sä vaivut niinku mun mielestä syvään uneen, niin sit tulee näitä säpsähdyksiä, niin onks ne niitä semmosia, just että kun joku on selittänyt, että ihminen on alkukantainen eläin, että se on sitä, että se on sitä nuotiota puolustaa siellä erämaassa tai jotain, ja sit se on valmiina niinku hyökkäämään, että kun ollaan niinku, vai onks se jotain tämmösiä niinku lihas, tämmösiä sähköisiä niinku ärsykkeitä, mitkä laukee? Joo, se liittyy siihen lihasjänteyden pienenemiseen, että se lihasjänteyshän on sitten jo selkeästi pienempi silloin, kun ollaan siellä syvässä perusunessa. Että se matka sinne syvään perusuneen sisältää sitten tätä viestintää sinne lihaksille päin ja voi näitä nykäyksiä sitten aiheuttaa siinä vaiheessa. Mua kiinnostaisi kuulla, kun luettelit tässä näitä unettomuuden syitä. Persoonallisuushäiriö, masennus, päihdehäiriö, aivovamma. Meidän asiakkaalla on varmaan 4/5 melkein kaikilla. Niin miten sä ajattelet tuommoinen ryhmämuotoinen hoito, jota nyt kuitenkin siis kokeiltiin työkuntoisilla, työikäisillä ihmisillä, niin miten sä ajattelet, miten se soveltuisi meidän populaatioon, joka huomattavasti kai kuitenkin poikkeaa Yleisradion populaatiosta vähäsen. Niin, no tuota, peruslähtökohtahan on nyt tietysti hoitaa nämä todennetut sairaudet niin hyvin kuin mahdollista heillä, mutta sen lisäksi, jos se nukkumisen vaikeus on todennettavissa, niin kyllä siihen kannattaisi puuttua nimenomaan sitten lääkkeettömin keinoin ja paras keino on, siis mikä nyt tässä unettomuuden käypähoitosuosituksessakin on haluttu korostaa, on juuri tämä kognitiivinen käyttäytymisterapia niin, että se suunnataan nimenomaan tähän unettomuuteen. Et maailmalla on siitä paljon näyttöä, että kyllä se auttaa unettomia ja siellä unettomilla voi olla erilaisia perussairauksia sitten taustalla, mutta että on tarve hoitaa sitä unettomuutta, niin se onnistuisi tehokkaimmin näillä keinoin. Ja ryhmämuotoisestihan se kannattaisi toteuttaa, jos vaan mahdollista, kuin että sitten mitkä on mahdollisuudet, mutta ryhmämuotoisesti se toimii erittäin hyvin. Ja se on tämmöinen, niin kuin, siinä on ohjekirja, se on tavallaan manualisoitu, että se sitten toteutetaan niin kuin tietyn standardin mukaan. Sitä kannattaisi mun mielestä harkita otettavaksi käyttöön. Eli huomioida kaikki nämä erityishaasteet ja lisäsairaudet ja muut, niin sillä silti voi olla niin kuin hyötyä. Kyllä, joo. Kyllä, ilman muuta. Että usein nousee tarpeeksi se, että tarvitaan nyt sitten niiden perussairauksien hyvän hoidon lisäksi jotakin apua siihen nukkumiseen ja unettomuuteen.
niin se voisi tulla tätä kautta. Tietysti nuo itsehoito-ohjeet voi tietysti antaa, mutta mikä on motivaatio sitten noudattaa niitä, että nyt on hieman motivoivampaa sitten, jos sen toteuttaa tällä tavalla ryhmämuotoisesti lyhyt psykoterapiana. Otetaan mopokerho kerrallaan ryhmään. Siellä, joo, mä juoksutan tämän mikin kuitenkin, saan vähän hyötyliikuntaa ja sitten muutkin kuulee. Joo, mua kiinnostaa tämä melatoniini, kun tuolla meillä potilailla, niin on vaikka mitä myrkkyä, semmoinen pommi käsittelyssä, mikä niinku, tämmöisen normi-ihmisen nukuttaisi aika nopeasti. Sitten siellä painaa niinku pisteenä in päälle melatoniini. Mikä tämä melatoniini on? Melatoniini, no se on siis, ihmisen elimistökin sitä tuottaa, eli se on hormoni. Ja niin kuin näytin, niin ihminen tuottaa sitä, jos on pimeää yöllä, ja se on rajoitettu siihen aikaan vuorokaudesta. Sitä tarvitaan siihen, että se uni syvenisi ja pysyisi semmoisena tiivinä pakettina, että se voisi ne univaiheet toteutua sen tietyn kaavan mukaisesti. Eli sitä on nyt sitten sitä voi määrätä lääkkeenä. On pitkävaikutteista ja lyhytvaikutteista melatoniinia, ja sitten tosiaan ne miedoimmat valmisteet on nykyisin katsottu sitten ravinto lisäksi, jolloin sitä voi kuka tahansa sitten kaupasta hakea ja ostaa itselleen. Sen tarkoitus olisi nopeuttaa nukahtamista. Ja näistä mä näytin ne unettomuudet, niin se primaarinen unettomuus, alkanut murrosiässä. Siihen melatoniinilla on osoitettu olevan tehoa. Siis taustalla ei ole mitään muuta sairautta, on vaan se unettomuus. Niin se voi nopeuttaa kyllä nukahtamista ja pidentää uniaikaa melko selkeästikin. Mutta muun tyyppinen unettomuus, melatoniinin vaikutus on melko pieni. Et usein sitten, jos siellä on näitä tai näitä oheissairauksia, niin melatoniinilla ei paljon saada kyllä aikaiseksi. Että se teho on vähän huono. Minulla olisi melatoniinista kysymys vielä, että onko siitä yhtä lailla hyötyä säännöllisesti käytettynä kuin tarvittaessa otettuna? No melatoniini, tarvittaessa otettuna sen teho on huono. Se ei toimi sillä tavalla. Et melatoniini on kyllä tämmöinen, että se pitäisi ottaa säännöllisesti aina samaan aikaan illasta. Siis jos tarkoitus on nyt yöllä nukkua, niin samaan aikaan illasta. Ja 2-3 viikkoa. Sitten se alkaa näyttää sitä tehoaan. Ja se annoshan voi vaihdella jotakin 0,5 milligrammasta jonnekin 10 milligrammaa sillä välillä. Yleensä sitten 10 milligramman ylittäviä annoksia, sieltä ei näistä tehoa löydy millään lisää. Mutta se teho on yleensä nähtävissä kyllä jo jossakin 5-6 milligramman kohdalla, että onko sitä vai ei. Sehän on turvallinen lääke. Siis ei ole mitään tämmöistä yliannostelun vaaraa. Toki sitten tietysti tilanne muuttuu, jos käytössä on jo muita lääkkeitä käytössä. Verenohennuslääkkeet, tämä varfariini. Melatoniinilla on sen kanssa yhteisvaikutus. Ja sitten diabetespotilailla melatoniini voi nostaa verensokeriarvoja. Eli sitten verenohennuslääkkeitä käyttävillä, varfariinia käyttävillä pitäisi seurata taas niitä hyytymisarvoja tavallista tiiviimmin, ja diabetespotilailla pitäisi seurata näitä verensokeriarvoja tavallista tiiviimmin, jos siihen lisäksi halutaan ottaa melatoniini käyttöön. Mitäs suomalaiset yleensä, minkä verran prosentuaalisesti suomalaiset käyttää unilääkkeitä ja miten tämä jakautuu miesten ja naisten kesken? Syödäänkö me naiset unilääkettä, kun siinä vieressä joku kuorsaa? Joo, varmaan osa näin tekee. Että Suomessa käytetään kyllä runsaammin Pohjoismaissa, mutta se on kääntynyt laskuun. Ainakin mitä nyt tilastoista pystyy sitä tarkastelemaan. Mutta siinä on pieni katve näissä tilastoissa, että mehän nähdään siis ne tilastot, joista on myönnetty lääkekorvausta.
nyt unilääkkeet usein on sitten pienissä pakkauksissa, eikä Kela anna niistä mitään korvausta enää. Et niiden käytöstä on hyvin vähän tietoa. Että käyvätkö ihmiset sitten ostamassa näitä pieniä pakkauksia apteekista saamatta tätä Kela-korvausta ja kuinka runsasta se sellainen toiminta sitten on. Mutta että näitä unilääkkeen käyttäjiä, en nyt muista tarkalleen paljonko heitä nyt sitten on, mutta näissä Fimean ja Kelan yhteisjulkaisuissahan on sitten tarkkaankin kerrottu, että kuinka monta henkilöä aina kunakin vuonna on unilääkkeestä tämän lääkekorvauksensa saaneet. Mutta kannattaa muistaa, että unilääkkeitähän sit voidaan käyttää myös niinku rauhoittavina lääkkeinä. Ja usein siinä on sitten jokin oheissairaus, että sitten samaan aikaan on käytössä varmaan monia muitakin lääkkeitä. Vielä kysymyksiä? Just ehdin toiselle. Moi. Joo, tämä on niin iso juttu, että niin mietin oikein, että mitä mä nyt kysyisin tässä, mutta niin meille vankilaan, kun tulee paljon näitä päihdekäyttäjiä ja sitten päihdevieroitus aloitetaan, siinä ja nehän ei saa sitten nukuttua, mutta ongelma on siis päihdevieroitus ja niitä lääkkeitä tulee, niin mikä on sun suositus, että miten tämä unilääkkeiden käyttö näissä yhteyksissä sitten? No minkälainen ohjeistus teillä on sitten? Hyvä. No niin, toimiiko se? Toimii. Ja mikä se on unilääkkeiden osalta? Se on monipuolinen, siinä otetaan niin kuin yksilöt huomioon. Kaikki ei sovi kaikki. Et meillä on erittäin hyvät valtakunnalliset ohjeet, miten vierotetaan ja miten yksilöllisesti otetaan sitten huomioon nämä uniongelmat. Ja kaikille ei automaattisesti anneta unilääkettä. Et mäkin aina kysyn hoitajalta, jos se tulee puhelimen kautta, että tiedustelu, että onko pyytänyt unilääkettä. Jos ei ole, niin ei anneta. Ja sitten keskustellaan uudelleen. Ja mulla on esimerkiksi semmoinen tapa, että joku tulee vinkumaan joka päivä hoitajilta unilääkettä, niin sitten sanotaan, että kahteen viikkoa asiasta ei keskustella. Ja kyllä se ihan hyvin toimii. Niin. Joo. Nämä itsehoidolliset ohjeethan kannattaa, esimerkiksi tätä kuntoliikuntaa varmaan on mahdollista siellä olosuhteessa kuitenkin toteuttaa. Mutta onko siinä mitään mahdollisuutta ajoittaa sitä jotenkin järkevällä tavalla? Ei. Okei. No se on huono homma. Pitäisikö sitä jotenkin pyrkiä miettimään? Siis liikunta olisi unen kannalta hyvä asia. Sitten jos mietitään unilääkkeitä, niin siis nyt jos mietitään kaikkia ihmisiä, niin ehkä ne käyttökelpoisimmat unilääkkeet, jos niitä tarvitset, siis periaatteethan on, että vain tarvittaessa ja tietysti niin lyhyen aikaan kuin tarvitaan. Ei mikään se ei saa olla mikään automaatio, että unilääkettä määrätään ja käytetään säännöllisesti, niin parhaat unilääkkeet nyt olisi sitten ehkä Zolpidemia temazepaami, siis unilääkkeinä. Ei käytetä vaikutuksessa. Okei, sitten teillä jää yhä vähemmän mahdollisuuksia vaikuttaa tähän uneen. Sitten sen verran, että meillekin Hämeenlinnaan kolmoselle kun tulee, niin ne on 23 tuntia suljettuna, paitsi yksi tunti vuorokaudessa ulkoilua kello 9-10 aamupäivällä ja sitten kaksi kertaa viikossa punttisalille 12-13 muistaakseni. Muuten ollaan suljettuna. Toi toimii tosi hyvin, toi unta antavat ohjeet, eli rauhoitutaan nukkumaan. Sosiaaliset kontaktit katkee, mitään muuta tekemistä ei siinä ole. Ilta tulee sitten, kun se tulee, sänky on huoneessa, mutta tosin he kyllä varmaan huilaavat sinä päivän aikanakin sinä sängyn päällä, mikä pitäisi siis kieltää. Ja huoneella on koko epäottiaralla 8-4. Joo. Niin näihin yhteyksiin tämä yölääkkeiden käyttöä tosiaan bensojohdannaisia ei käytetä. Et se on ehkä ketipinor, doksal, mirtatsapiin, levotsiin, sieltä sektorilta. No doksepiini voisi olla, siitä on
niin kuin ehkä paras näyttö sitten, jos jätetään nämä bensojohdannaiset. Nehän on siis unilääkkeenä niitä tehokkaimpia, mutta niiden käyttö on siis kielletty, niin doksepiinistä nyt on sitten seuraavaksi paras näyttö, että se voisi, mutta alle 10 milligramman annos iltaisin, ei isompi. Siis nyt hoidetaan unettomuutta, mutta jos tietysti ihmisellä on masennus, niin siihen on sitten ihan omat ohjeensa asianmukaisen hoidon suhteen. Mutta jos mietitään vain sitä unettomuutta, niin doksepiini alle 10 milligramman annos iltaisin, sillä voisi olla mahdollisesti niin kuin vaikutusta. Mutta ketiapiini ei sellaiselle, jolla ei ole psykoottista häiriötä, ei tulisi käyttää. Mirtatsapiini ei sellaiselle, jolla ei ole depressiota, ei tulisi käyttää. Niistä on nimittäin ne tulee näkyviin näissä myrkytyskuolemissa valitettavasti. Ketiapiini ja mirtatsapiini molemmat, hyvin ikävällä tavalla. Etenkin ketiapiini. Siinä on myös väärinkäyttöä hyvin runsaasti. Meillähän lääkehoidon toteuttaminen on hyvin eri lailla, että siinä että yliannosriski on minimoitu aika tehokkaasti. Niin, kyllä. Niin on varmaan siellä, kun he ovat siellä sisällä, mutta mitä sen ulkopuolella tai jälkeen sitten tapahtuu. Niin mä sanoisin tuohon, mä 17 vuotta tehnyt nyt tätä duunia lääkärinä ja sä elät eri maailmassa kuin me elämme. Tämä on hirveän hyvä luento ja mä en ihan ollut sun luentoja ja muuta ja se tepsi niin kuin tämmöiseen tavalliseen ihmiseen. Mutta me ei olla tekemisissä tavallisten ihmisten kanssa. Et me ollaan tekemisissä semmoisen porukan kanssa, jolla on kauhea resistenssi kaikkiin lääkkeisiin. Ja jos mä annan jollekulle 10 milligrammaa doksaali iltaisin, niin sehän hilluu ja hyppii kuin hullu. Se sanoo, että etkö voisi antaa mulle sen 100 milligrammaa niin kuin aina ennenkin. Ja sitten se nukkuu. Ja pienet annokset ketipinori 25 milligrammaa erittäin nukuttava, mirtatsapiini 7,5-15, moni pyytäjä sanoo, että sillä mä olen aina vankilassa nukkunut. Et kun nämä on sekoittanut kaikki järjestelmänsä päässä, ties missä, ties millaisilla mömmöillä, niin meillä toimii ihan kivasti nämä lääkkeet. Ja se mitä ne tekee siviilissä, ne vetää kymmenkertaisia annoksia, vetää suoneen, vetää mitä tahansa, että meillä kuitenkin tervehdytetään hirveästi tätä lääkkeiden käyttöä. Todella paljon. Niin, mutta jos sitten ajattelee sitä, että jos he joskus pääsee sieltä pois, niin... Se ei ole ongelma, niin, mutta... joo. Kun sä sanoit, että oliko se ketipinori väärinkäytöstä, joo. Tässä sitä tavoitteita, meillähän nyt on aika paljon puhuttu sitä, että lääkkeet saa haltuun. Joko lääkkeskeskuksen jakautta annettu sen valmis kahden viikon lääkkeet, että puhutaan sellaista alusta, että jos kahden viikon lääkkeeksi voisi olla väärinkäytössä? No en tiedä siis, mutta... Siis se näkyy vain tuolla oikeuskemian puolella näissä myrkytyskuolemissa, kun on analysoitu siis vainajista, että mitä lääkeaineet sieltä tai huumausaineita sieltä löytyy, ja sitten katsottu, että onko he saaneet sen reseptillä vai ei. Ja siellä on siis tietysti reseptillä saatuja, mutta paljon myös ilman reseptiä. Että heillä näillä vainajilla ei ollut määrätty mitään reseptiä siitä lääkkeestä. Se on mahdollista, joo. Tarkennetaan nyt kuitenkin, tässä haetaan nimenomaan päihdeväärinkäyttöpotentiaalia ja nyt semmoista ei kai ketiapiinista ole raportoitu sinällään, vaan enemmänkin se, että kun siellä vedetään kaikkea oravaa pienempää, mitä saadaan kiinni, niin, ja ketiapiinin käyttö on niin valtavan yleistä, niin sen takia se näkyy näissä myrkytyskuolemin niin. Osaltaan. Mutta se vaan nousee sieltä esiin, että on monta muutakin yleisesti käytettyä lääkettä, mutta se jotenkin näyttäytyy tämän mirtatsapiinin kanssa. Ne riskit on isot, että jos ne on käytössä ne lääkkeet, nyt tältä kantilta katsottuna. Mutta ne on erittäin huonoja unilääkkeinä, jos sitä miettii. Et tietysti ketiapiinia voi käyttää, jos on psykoottinen häiriö, totta kai. Mirtatsapiini, jos on depressio, totta kai. Mutta että unettomuutta niillä harvoin niinku pystyy... Siis niistä on hyvin huono näyttö, siis tutkimusnäyttö, sitä ei ole, että ne olisi tehokkaita unilääkkeitä. Se on ihan, mä en tiedä miksi ne on tullut ne suosituiksi unilääkkeinä. Joo. Joo, joo.
Aivan. Joo. Mutta se lääkevalikoima nyt sitten unettomuuden hoito, onko se nyt tätä mirtazapiinia ja ketiapiinia sitten vai mitä se on? No ehkä meidän ympäristössä kuvaavaa on se, että kun me kilpailutettiin meidän koko lääkehankinnat, niin me katsottiin fiksuksi kilpailuttaa erikseen melatoniinivalmisteet, koska me saatiin siinä niin kuin iso, että sitä meillä kuluu aivan valtavasti. Joo, no se nyt on turvallinen. Siinä ei ole mitään niin kuin ongelmaa sinällään, paitsi jos on diabetespotilaalla. Silloin kannattaa olla tarkkana. Mutta ei kaikki diabetespotilaat, se on vaan nyt siis osa heistä, että heillä nousee sitten verensokeri korkealle. Vielä kommentteja? Jos ei, niin kiitoksia Timo, kiitoksia. Teille kaikille.